Esitellään teille mun rottien häkin. Ja siis ne rotat ei oo siis vielä täällä. Ja siis näyttää nyt vaan täältä. Tästä. Mut voin esitellä tarkemmin. Eli sama. Eli okei. Tässä on taas joka ylhäällä on tämmönen ihmeen semmoista, missä voi olla. Sitten tästä pääsee tuonne sisällä kanssa. Ootas silleen tänne. Ja sinne pääsee siis sisältä menemään tonne. Eli mä esittelen sitten tuonne myöhemmin. Eli tää häkki on ihan tässä on peilin vieressä tälleen. Tässä näin. Joo. Ja mä esittelen tän tason täällä. Eli tässä tasossa on toinen tämmönen klippijuttu. Ja se on joku tämmönen ruokakoppi tai joku tämmönen. Ja sillä ei oikeastaan muuta oo. Ja okei, lähdetään vaikka tänne sitten. Jos te näette, niin tässä on tommonen köysi. Tämä. Niin ne pääsee siitä tuolta reiästä. Ne menen tänne. Sitten mä menenkin tänne esittelemään, koska tän mä näen paremmin itekin. Ja koska tässä on kalttareita ja kalttareita. Joo. Eli ne pääsee tosta kiipeämään. Sitten pääsee siitä tohon. Tai siis ne voi kiinnittää tuolta tonne. Tai siis ne voi vaan jatkaa alaspäin ja alhaana toi semmonen, niin vähän niinku pissa-astia. Niin ne voi sitten niinku tehdä asioita ja tälleen. Vähän muotoilla näitä, koska ne on niin jyrkät jotenkin. Haluaisin, että nämä olisi näin jyrkät, koska mua pelottaa, jos ne vaikka tippuu tai jotain. Mut siis, kyllähän ne on niin vikkeli, niin ei ne välttämättä tippuu. Ja siis täällä alhaalla on vaan tämmönen keino. Missä mä okei, en mä niitä keinota oikeasti. Joo, en siis oo todellakaan kirjoittamassa sinne. Tonne tulee joku mökki, mikä me ostetaan joskus. Ja mä tiedän enää mitä mä esitän. Onks mun jättäneet? Niin joo, tässä on tämmönen putki kans. Siihen pääsee kans tonne ylös. Joo. Eli siis mulla on vaan niinku nää tavarat. Tai siis on mulla 2 enemmänkin. Tämmönen pieni. Sitten on tommonen isompi. Sitten on tommonen ruskea. Ja sitten tuolla on tommonen pieni pella. Tai siis ei mulla iso pella, mutta siis joo. Se on tämmönen toinen ruskea ja toinen tämmönen. Sitten me ostettiin. Ja siis joo, mulla on tämmönen kans. Tämmönen käytävä ruoka-asia. Kuitenkin. Sitten me ostettiin eilen kaupasta tällaisia. Mitä nyt ikinä onkaan. Jotain. Tarkenna jo. Jotain tällaista lokereiltavaa juttua. Ostettiin rotille. Mä ärsyttää jotenkin tosi paljon tää, koska mä haluaisin sen enemmän ylös. Mut mä en tiedä mihin mä pistäisin sen, koska mä en saa sitä oikein hirveän ylös enää. Paitsi jos mä pistäisin sen niinku tuohon. Mut en tiedä miten sitten pistän sen. Okei, mut siinä se varmaan oli. Mut siis joo, tässä on tässä tämmönen luukku, mistä saa sen otettua. Ja se on siis otettua ihan tosta. Se on otettu tästä ja sitten ylhäällä oli tää luukku. Ja jos tässä videossa siis toimii kommentit, niin
kommentoikaa, jos te haluatte videoita mun rotista, kun mä saan ne. Ja mä saan ne, jos ne on hyvän painoisia, niin siis joo, mä saan 4. joulukuuta ne. Joo, tällaista. Eli joo, mä voin nyt esitellä tämän ruoka-asian. Eli tätä veneeseen pistää laittaa tänne ruokaa. Tän verran. Sitten, onko mä nyt jonnekin ihan mulla. Eli tästä saa tän irti. Ja sitten se on niinku kurkki periaatteessa. Ja sitten tähän tulee tämmönen, missä on se ruoka. Ja sit se pystyy niinku kaataa sen silleen, sen verran kun tarvii. Ei se sen ihmeellisempi ole. Ja tällainen tää sit on. Ihan sika iso. Ylhäällä on vähän niinku, tosi leveä. Sitten näyttää sen kokonaan niin. Mä en ole ihan varma, koska mennään ite mun puolilta. Tommonen aika leveä ja tästä on kans tosi leveä. Tällainen tosi mun sukka. Ja siis mun rattien nimeksi tulee Hipsu ja Vili. Eli 2 poikaa. Eli Hipsu ja Vili. Joo. Okei, ei mitään. Mut siis Hipsu ja Vili tulee mulla joulukuun 4. Ehkä. Mua jännittää ihan tosi paljon, koska mulla ei koskaan ollut mitään lemmikkejä. Ei niinku oikeesti koskaan. Ja mua jännittää ihan sikana. Mut joo. Moikka.